Me pidetään osakkeet edelleen ylipainossa syyskuun sijoitusstrategiassa ja uskotaan, että osakemarkkinat tuottaa seuraavan 6-12 kuukauden aikana noin 5-10%, mikä vastaa aika hyvin historiallista keskimääräistä tuottoa. Tuossa kesän aikana markkinoillahan nähtiin aika voimakastakin heiluntaa ja etenkin teknologiaosakkeet oli ajoittain aika isossakin laskussa ja kurssiheiluntaa nähtiin myös Aasiassa, etenkin Japanissa. No, näistä laskupäivistä toivuttiin sitten erittäin nopeasti ja elokuun loppuun mennessä kurssit oli aika lailla samalla tasolla, mistä elokuuhun lähdettiinkin. Ja me uskotaan, että nämä perustekijät on edelleen samassa asennossa kuin aikaisemminkin, eli aika vahvat. Talouskasvu globaalisti on ihan kohtuullista. Yhdysvaltain talouskasvu todennäköisesti hieman hidastuu, mutta pysyy kuitenkin siinä trendikasvun, eli vajaan 2% tuntumassa. Euroopassahan on kärsitty viime aikoina melko hitaasta talouskasvusta, mutta loppuvuotta kohti ja etenkin ensi vuonna Euroopan talouskasvun uskotaan piristyvän ihan tuntuvastikin. Aasian markkinoissa kehitys on vähän vaihtelevampaa, eli Kiinassa kasvu on hieman hidastunut, mutta sitten esimerkiksi Intiassa kasvu on jatkunut tasaisen vahvana. Eli talouskasvu on ihan riittävän hyvää, että yritykset voi kasvattaa tuloksiaan, etenkin kun nämä kustannuspuolen paineet on hiipunut ja inflaatio ei ole enää sillä tavalla ongelma. Ja me nähtiinkin jo tässä kesän tuloskaudella, että tuloskasvu levisi yhä uusille sektoreille ja yhä uusille alueille. Eli jopa Euroopassa päästiin pieneen positiiviseen tuloskasvuun, kun noin vuoden ajan tulokset oli laskenut. Yhdysvalloissa taas tuloskasvu levisi täältä isoista teknoyhtiöistä myös muille sektoreille ja lähes kaikki sektorit koki jo semmoista lähes kaksinumeroista tuloskasvua. Eli näkymät on siinä mielessä ihan positiiviset ja tuloskasvun odotetaan voimistuvan sitten vielä ensi vuoteen mennessä. Ja rahapolitiikan näkökulmasta niin tilanne on mennyt tässä viime viikkoina vähän positiivisempaan suuntaan. Eli jos tuossa ennen kesää oli vielä vähän epävarmuutta, että leikkaako Yhdysvaltain keskuspankki korkoa vai ei, niin nyt ollaan kyllä jo erityisen varmoja siitä, että syyskuussa tulee koronlasku ja mahdollisesti vielä toinen loppuvuoden aikana. Markkinaodotukset toki heiluu edelleen todella paljon näiden koronlaskujen suhteen, mutta Nordean odotus on, että sekä EKP että Fed laskee seuraavan puolentoista vuoden aikana korkoja noin 1,5 prosenttiyksikköä. Ja tämä on tietysti aika iso piristysruiske taloudelle ja tukee myös sijoittajien sentimenttiä. Eli nämä perustekijät on kyllä sijoittajan kannalta oikein hyvällä mallilla ja tosiaan suositaan osakesijoituksia, mutta kannattaa myös muistaa, että siellä salkussa on jonkin verran myös niitä korkosijoituksia, eli sielläkin ne tuotto-odotukset on jonkin verran positiiviset. Eurooppa on meidän suosikki, jos katsotaan näitä alueita. Eli Euroopassa tämä suhteellinen momentum alkaa nyt parantua, kun talouskasvu kiihtyy ja tuloskasvu levenee ja arvostustaso on selkeästi alhaisempi kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa. Kehittyvät markkinat me pidetään alipainossa, eli uskotaan, että tämä Kiinan vaisu talouskehitys painaa jonkin verran kehittyvien markkinoiden tunnelmia kokonaisuutena, vaikka Kiinan osuus kehittyvien markkinoiden indeksistä onkin pienentynyt selvästi viime vuosien aikana. Ja noissa korkosijoituksissa niin me suositaan investment grade-luokan lainoja, yrityslainoja, eli niissä tämmöinen luottotappioriski on hyvin pieni ja silti niistä saa hieman lisätuottoa valtion lainoihin nähden. Eli tämmöisellä hajautetulla korko-osakesalkulla niin pitäisi päästä ihan hyvän ja kohtuullisen tasaiseen tulokseen, kun vaan muistaa pysyä markkinoilla, vaikka sitten välillä tulisikin hieman heikompia päiviä ja pientä levottomuutta. Mutta perustekijät kun on kunnossa, niin näkymät vuoden päähän on oikein suotuisat.